Ja täällähän sitä sitten oltaisikin jo. Elikkä APS-ongelmaa lähdetään selvittelemään. Ja nyt aloiteltiin jo sen verran, että koodit luettiin, poistettiin ja tsekattiin ja saatiin lopputulokseksi se, että sinne jäi aktiiviseksi oikein takanurkan apsivika. Ja tässähän nyt on se iso riski, että yleensähän näissä on siis tuo APS-yksikkö itsessään viallinen. Ja sitä vahvistaa vielä se juttu, että yleensä se kuulemma on just oikein takanurkan anturi, minkä vikakoodi se antaa siinä kohtaa, kun tuo boksi on paskana. Mutta tosiaan, hommaahan aloitetaan nyt sillä, että me nostetaan tuo oikea takapyörä ilmaan. Ja pyöritellään sitä, meillä on mittarikin johdossa, me katsotaan muuttuuko se arvo johonkin. Ja näyttääkö se niinku ylipäätänsä niinku mitä järkevää. Niin täällä me saadaan sitten täällä me nähdään sieltä suoraan, että niinku toimii toi anturi. Mutta minähän otin täältä tämän verhoksen auki. Ja meillä on täällä tämmönen pienimuotoinen kiva ylläri. Elikkä täällä on joku käynyt. Ja tää ei tosiaankaan ole mikään alkuperäinen liitin. Mä en tiedä miksi tää on tehty näin, mutta tää on tehty näin. Ja äkkiseltään tää nyt haisi sille, että näitä antureja ei välttämättä ole edes vaihdettu. Että tää olisi niin kuin vaan tää liittimet tästä välistä poistettu kokonaan käytöstä. Miksi? Tätä voisi ajatella niin. Tässä ei ole mitään tietopohjaa, mutta jos homma olisi niin, että toi on tsekattu, että siellä on kaikki kunnossa, niin jos on epäilty sitä, tai tässä on ollut vikaa jo aiemmin, ja on haluttu yrittää korjata sitä, ja epäilty, että tuossa liittimessä olisi vikaa, niin silloin se liitin olisi poistettu välistä. Että jos siinä olisi kosketushäiriö, mä en tiedä, mä voisin epäillä, että näin joku voisi tehdä. Mutta tosiaan, koska me ei pystynyt mittaamaan sieltä, niin meidän ainut vaihtoehto on ottaa tuolta apsiboksin kyljestä se liitin irti. Mikä ei nyt tietysti ole ihan kaikesta näppärin vaihtoehto. Elikkä meidän täytyy nyt purkaa tätä imuboksia nyt ainakin pois. Se antaa meillä aika hyvin tilaa päästä tonne. Mutta joo. Alkaa pikkuhiljaa kaduttaa enemmän ja enemmän tämä autohankinta. Mutta toisaalta tässä ei ole mitään peruuttamatonta vielä tullut vastaan. Eli tästäkin mä löysin. Täällä on niinku boksin klipsut korvattu jollain vitun torksipäisellä ruuvilla. Miksi? Ei taas niinku mitään järkeä. Mutta täällä mennään. Täällä on niin hienoja asioita tehty. Mukaan lukien noin saatanan penkin lämmittimen katkaisijat. Mä en edes tainnut näyttää niitä. Käydään nyt varmuudet katsomassa. Eli joku on vaihtanut tänne penkit. Ja se penkin lämmittimen katkaisija on pitänyt laittaa tähän. Tähän näin. Kun sä voisit vaan hakea tämmösen valmiin palasen, missä on penkin lämmittimen katkaisija tossa. Ja tämä on Volvo. Siellä on kaikki johdatukset valmiina. Pitäisi ainakin olla. Ja se ei ole näin vaikeeta. Mutta jollekin se on ollut näin vaikeeta. Elikkä nyt tosiaan mä puran tämän tästä veksi ja mennään katsomaan mitä sieltä löytyy. Siitä imuboksi kokonaisuudessa pois ja nyt me rupeaa olemaan täällä pikkasen enemmän tilaa jo. Täällä on nää, no jo alkuperäisiä, mutta täällä on nää Vepaston johdot täällä kaikki, mutta tossa on toi apsin liitin, niin sehän on kaikissa yksinkertaisuudessa ihan näin vaan irti. Elikkä nyt sen pitäisi olla tosta. Tuossa pitäisi olla numero 11. Ja tuossa numero 17. Niin sen pitäisi nyt olla siitä. Niin viritellään nyt vähän mittaria tähän ja varmaan lähdetään tsekkailemaan. No niin, eli täällä olisi mittaria paikallaan. Niin meillä on tämmöistä arvoa kuin
977 ohmia. Mikä nyt silleen niin kuin ilmeisesti on vissiinkin ihan järkevä luku. Täältä se testattiinkin jo, eli meillä oli takanurkka ylhäällä ja pyöriteltiin pyörää, niin se ei sieltä niin kuin oikeastaan se arvo mihinkään muuttunut. Ja sitä sitten on taas niin kuin ihan turhaa kysyä, mä en muista mitenkä vittu tää anturityyppi käyttäytyy. Eli oliko se jännite, kun siellä vaihtelee sitten niitä pykälien mukaan vai mitenkä tää meni, mutta kuitenkin oletamme, että se on hyvinkin ehjä, koska meillä on koodi ainoastaan oikeasta takanurkasta. Ja tästä kun mä mittasin, eli tuossa on sitten myös tuossa on tuo 1, missä äsken oltiin, taisin sanoa 11, ja tuo 17, ja niissä oli tuo oikea takainen, ja sitten meillä on täällä tuossa noin, niin meillä on 2, ja tuosta keskeltä niin tuo 10, niin siinä on sitten vasen taka-anturi, niin sieltä tuli niinku ihan samat arvot, joten me voisimme olettaa, että taka-anturit olisi ehjät. Tosiaan pyörittely tai mikään sitä arvoa ei muuttanut. Nyt sitten ihan varmaan mitenkä tämä. Joku sen on joskus kertonut miten se toimii, mutta ei voi muistaa. Mutta joo. Elikkä me tehdään nyt semmoinen johtopäätös tästä, että lapsianturit olisi johtoinen ehjät. Se meni vaan ihan raasti toi noin, niin otetaan tuolta toi boksi pois. Aukastaan se. Ja lähdetään kolvailemaan sitä sitten. Toivotaan, että se vika sitten löytyy sieltä. Se nyt ainakin on näissä niin kuin hyvin yleinen vika. Melkein haluaisin uskoa, että se jopa se vika olisi siinä. Mutta ei siinä. Mennään panostaa vähän työkaluja ja katsotaan vähän mitä tulee. Kytketin tuosta vähän lämmitystä päälle, niin täällä on kauhea meteli taas. Tosiaan tämmönen kuin E5 E-torksi vai miksi näitä sanottiin. Tuommoisia ruuveja olisi. Tosiaan mulla ei taas niinku minkäännäköistä valoa. Mut tuossa on 1. Muista 2. Mites tää meni? Joo, ei siinä oo kuin 4 ruuvia, niin väännetään ne tuosta irti ja ruvetaan aukaisen boksiin sitten. Meidän ruuvit. Et tosiaan katsotaan, tuleeko tämä täältä nätisti. Katos, tuolla on vielä virransyöttö oman liittimensä takana. No sieltä. Sitten se tippuu pois. Siitäpä. Tämmöstä boksia sieltä sitten. Mutta juu. Jaahas. Tämähän näyttää hyvin mielenkiintoiselle. Täällähän on niinku... Tää ei näytä kovin tehtaalaiselle jäljellä minun mielestä. Täällähän on joku käynyt täällä boksissa jo aiemmin. Hehe. Eli jokuhan on tämä ongelma jo kertaalla yrittänyt ratkaista. Ilmeisesti. Alusta lähtien. Liittimet on
ehkä vaihdettu tai se liitos ainakin on poistettu. Anturit on ehkä vaihdettu, en tiedä, mutta se liitin on ainakin poistettu ja johdot kolvattu ja boksi on aukastu jo ja... No niin. Vai niin? No tämähän vaatii vähän vielä selvittelyä, mutta alkaa näyttää aika pahalle tää homma. Tuossa kohtaa ei tosiaan oo mitään, missä on tyhjät. Joo. No, meidän pitää sitten aukasta tämä ja katsotaan mitä löytyy. Se alkaa pahasti näyttää vaan silleen, että se voi olla, että saadaan metsästää uusi boksi jostain. Tai sitten joku on vaan aivan pisi helvettiin korjannut tämä taikka väärät pinnit. No, katsotaan. Jaa, sit tuli nämä. Noissa oli laitettu tommoset lukitusrenkaat tähän ruuvin paikkoihin, niin väänsin ne pois ja tää alkoi vaikuttaa kohtuu löysälle. Vähän tässä on liimaa vielä. En sit tiedä kuinka sen paljon kiinni pidä. No niin, sieltä. Tulee. Tulee. Tuhma ABS-boksi. Sovitaan, että tuota ei tapahtunut. Kansi lähti netisti irti. Täällä oltaisiin. Ja mitähän tästä pitäisi ymmärtää, niin se on hyvä kysymys. Jotakin. Mä en tiedä, onko tää ihan kyllä mikään tehtaalainen viritelmä tämä. Koska täällä on tämmönen kosteuden estopinnote. Mä en nyt muista yhdellä kaverilla kanssa. Tai kaveri teki oma autonsa tämä sama homma. Niin en nyt oo ihan varma, mutta... Joo. Ei kai siinä. Nyt on semmonen homma, että... Koska tää on tehty monia kertoja viisaammat tietää tästä jotain, niin mä kaivelen sen kuvan, missä on ne pinnit, mitkä täytyy kolvata tai tarkistaa. Mut lähinnä ne nyt on näitä kaikki isompia ja miksei sit saman tien kaikki näitä pienempiäkin. Muun muassa noin nyt näyttää vähän vääntyneillä ainakin ja tuonne on ainakin jotakin vähän. No, ei tää kamera mitään tarkenna. Siellä on vähän isompi paakku, jotain sinne laitettu. Tuo on aika huolestuttavan näköinen. Eli tosta on tuo kärki taipunut niinku kiinni tonne kaveriin. Sitä en tiedä mitä tuhoja äsken tapahtui, mutta... Tai siis sitä ei koskaan tapahtunut. Joo. No niin, eli löysin tämmöstä kuvaa, niin täällä meillä tosiaan näkyy. Tuossa on tuo ympyröity alue ja nuo. Eli tarkemmin sanottuna täältä juurikin nämä virtapinnit. Nää kaikki pinnit täällä. Eli nuo kaksi tuossa ja nämä kaikki pienet. Eli sitä nyt kun ei kukaan välttämättä tiedä. Se voi olla, jos me arvotan tästä mitkä on oikeat takanurkan pinnit. Mitkä on juurikin tuolta noin 2 ylintä. Niin me voidaan päästä arvuuttelemaan. Ja äkkiseltään verrattuna näihin muihin, niin siellä olisi jopa käyty kolvaamassa meinaa. Kamerallista ei varmasti näe, kun tää ei oikein tarkenna, mutta kuitenkin. Mut me tehdään nyt sillä lailla, että
otetaan ja kolvataan nämä kaikki. Käydään läpitte. Ja sen jälkeen pistetään tätä vähän nippuun ja toivotaan, että saataisiin tähän vaikka toimimaan. Se olisi aika kiva. Joo. Tosiaan mitään muutahan täällä ei oo ympyröity, että sellaista. Täytyy nyt varmaan vähän katsoa, tietysti ne kaikki vääntyneet ja muut samalla. Mut semmoista. Mä laitan sitä kolvin lämpeämään ja ruvetaan hommiin. Nyt meillä on siinä tommonen kuvauständi ja kolvi varmaan rupeaa olemaan lämmin. Aika lailla. Tosiaan tämmönen melkein ammattilaiskolvi, että tommonen melkein poikki oleva pää ja aivan jäätävän kokoinen tähän hommaan. Tosiaan ei tällä hetkellä nyt parempaakaan ole käytettävissä. Tällä täytyy mennä. Katsotaanhan vähän mitä saadaan aikaiseksi. Ne olisi kaikki käyty läpi sitten tuosta. Nämä pinnit, eli tuosta nuo virtapinnit ja nuokin oli virtapinnejä ja tässä on kaikki noita antureita ja mitä kaikkea muuta siinä sit onkaan. Mut joo. Elikkä se olisi nyt periaatteessa nää, mihin yleensä vika kohdistuu, niin ne olisi käyty läpi ja ei olisi oikeastaan mitään muuta kuin pistetään tuo kansi paikalle ja liimaillaan se vähän kiinni ja annetaan se nyt hetki kuivuu ja sitten se pitäisi asentaa ja luetaan sitten vielä nuo koodit ja poistellaan ja katsotaan auttoiko mitään. Tosiaan ihan tähän hätään nyt ei päästä tongas vielä koelenkille. Tietysti mä nyt varmaan sen tähän samaan videoon laita sitten. Mut tosiaan päästään nyt ensin testaamaan se, että antaako se nyt niinku suoraan se vikakoodi vai ei, ja sen jälkeen sitten tehdään pari pikku juttua tähän vielä ja sen jälkeen pikku lenkki, niin mä nyt en tiedä. Joku tuolla on ennenkin käynyt, mut en tiedä. Siellä oli pari semmoista, ihan pari semmoista kolvausta, mitkä vois aiheuttaa vikaa. Tai sit ei. Se voi olla, että mä vaan yritän selitellä itselleni tätä asiaa. Mut joo, toivotaan nyt, että tästä olisi jotain hyötyä sitten ollut ja saatais tää nyt niinku kuntoon. Eikä se, että täytyy etsiä uusi boksi jostain, kun näitä ei ihan joka nurkalla oo. Yes. Kahtelua. Ja tämmöstä meillä sitten olis täällä. Siinä on nyt tommonen yllättävän vähän tästä kopasta erottuva, niin tumma harmaa liima ympäri. Tosiaan vetelin nyt ihan vaan tämmösellä näin. Liima ja tiivistemassa. Voimakkaasti liimaava, joustava tiivistemassa. Ensimmäinen mitä löytyy, se on aika lailla hyvä. Se hyvä, että kestää vähän joustoa tuossa. Tärinää ja niin poispäin. Ja se on liimaa ja tiivistettä ja kaikkea siltä väliltä, niin mun pitäisi olla viimeisen päälle hyvä tähän hätään. Siinä nyt kun odotellaan, että tää kuivuu, niin voitais vähän sotkea meidän käsiä ja asentaa se tässä samalla. Parempihan se olisi antaa kuivua, mutta väliäkös sillä oikeastaan. Elikkä lykätään se tonne paikalleen ja sit katsotaan vähän koodeja ja katsellaan mitä tapahtuu.
Täälläpä se sitten lepäisi. Tuossa noin. Tuossa. Sitten ei muuta kuin nykästään tästä tää jollakin tää liitin paikalleen ja jaahas, ja täällä sitä oltais taas. Tosiaan viime kerrasta ruppeekin olemaan jo viikon verran aikaa nyt. Videolla se kyllä tietysti menee näin, mutta kuitenkin. Elikkä tosiaan tuli tossa semmonen pieni sairastapaus. Oli viikon verran tuossa vähän sairaslomalla. Vähän ottamassa rauhassa. Niin tosiaan missä tämä ratti nyt? Tosiaan kävi siinä välissä tuo henkilökohtainen testerin käyttäjä täällä ja sieltähän se häviski. Elikkä tuosta nurkasta. Miten suurestaan? Sieltä hävii. Elikkä tosiaan se boksi tuli tuossa korjattua, tapsiboksi. Ja se on paikallaan ja tosiaan tuli koodit luettua ja kuulemma vähän testailtuakin tässä edestakaisin. Niin tosiaan ei sen verran, että mittari liikahtanut, niin periaatteessa jos kaikkien apsianturia ja kaikkien pitänyt herätä siinä kohtaa, mutta siltikään ei ole mitään valoja syttynyt tonne tauluun, niin me oletamme, että vika olisi nyt niin kuin korjattu. Niin, oletamme. Sen näkee sitten tosta, kun mennään vähän ajelemaan jossakin kohtaa, mutta se nyt vaatii vielä hetken. Tässä on muutama pikku homma, kun täytyy ennen tehdä. Mut tosiaan. Elikkä nyt tarvitsis tähän sitten laittaa nuo vielä takaisin ja sit rupes tää projekti olemaan tässä. Elikkä sitä nyt sitten kuitenkin selvittiin tuolla apsiboxin korjauksella. Sitä sit en tiedä mikä siinä on historia, että onko sitä oikeasti joku koittanut korjata niin kuin epäonnistuneesti, kun se ei mitään kovin rakettitiedettä ole, mutta se, että minkä takia noi taka-anturienkin liitokset on tuolla niinku kolvattu tai apiko. Miksi sieltä on otettu alkuperäinen liitin pois? Siinä on joku juttu, mutta sitä meillä ei varmaan ketään kerro. Joo, eli ei kai siinä sitten, kun pistetään tosta noin ilmansuodatin boksi takaisin paikalleen ja se on sitten aika lailla tämä projekti siinä. Pikkasen hiukan tuli asioita siivottua tässä samalla, eli ensinnäkin meillä oli tämmönen hyvin kaunis viritelmä. Oli tuossa takapuolella ja käytännössä hoitti no mitä vissiin kaikki tämän puolen klipsujen hommat. Toisaalta ymmärrän kyllä. Tännekin kun näitä Webaston paskoja lisätty, niin näihin klipsuihin ei tuohon kohtaan ei oikein pääse käsiksi. Ja alkuperäiset on tuolla ja sitten tuolla päässä. Niin toisaalta ymmärrän, että ruuvi on helpommin, mihin pääsee suoraan yläpuolelta käsiksi, mutta no joo. Nappasin nyt tuosta toisesta autosta. Siis 4 klipsua. Vittu, tää ei ollut millään kiinni. Niin nyt meillä on täällä alkuperäiset klipsut täällä paikoillaan. Niin se on viimeisen päälle. Ja sit mä otin tästä akulta pois. Tosiaan täällä ei nyt lähde akunnavoilta niinku minkäännäköistä aftermarket-johtoa. Elikkä tossa oli lisäpitkälle tehty rele. Eli täällä oli punainen johto, tuli tuolta umpiolta ja sitten tuli tosta virta ja tosta oli otettu kauniisti maa eikä rungosta niin kuin voisi tehdä. Plus sitten tässä oli vielä suoraan akulta tuosta ja tuosta, niin täällä oli myöskin Webastolle otettu virrat
ihan suoraan akustolta. Akulta. Vitut saatana. Soittomies. Tosiaan. Nyt tuolta vähän pilkistää vielä, niin survoin nyt ne Webaston johdot tonne alle piiloon toistaiseksi, koska mä en just nyt rupea purkaa tuota Webastoa vielä pois. Se ei niin paljon, se ei haittaa. Mut tästä tuli nyt jo niinku aivan helvetisti kliinimmän näköinen, että sellaista. Mut ei kai siinä, kun koitetaan nyt käymään. Tätä nyt oli tosiaan käytetty ilman tätä, eikä sit ollut koodeja poistettu sen jälkeen, niin siellä pallaa vikavalo. Mut katsotaan nyt, mä en näistä oikein osaa sanoa vielä, että ymmärtääkö tää ite poistaa sen vikavalo vai ei, mutta katsotaan. Mähän vei vaan tämänpaa käymään. Niin. Joo, ja kun tässähän on semmonen pikku homma, että tää on jotenkin tämä avaimen sirun lukija rengas aivan helvetin tarkka. Niin mä olen tasan kerran saanut tämän auton käymään ilman, että tässä on tää virtalukko paikallaan. Koska tämän avaimen täytyy olla niin jotenkin just eikä melkein oikeassa asennossa tähän rinkulan nähden, että se saa sen luettua, niin mä en oikein tiedä. Se on olevina aika tarkka. No, tää on niinku hyvin yksinkertaisesti yhdellä kädellä. Sieltä lähti kun palmualta ja vikavalohan se siellä pallaa. Täällä paskalla kameralla mitään kuvaa saa. Joku polttimovikankin reistää. Okei, joku polttimokin reistäilee. Joo. Se on sellaista. Eli täytyisi tosiaan vielä jossain kohtaa tuo henkilökohtainen vikakoodilaitteen käyttäjä tulla käymään ja poistella nuo koodit. Jes. Eli tämä oli tämmönen operaatio. Tämä vehkee appsin kanssa ja moottorin vikavalo tosiaan sammuu tosta sitten koodien luvun jälkeen ja väkivalo meillä täällä paloo. Mut se oli, ongelma oli, minähän olin tuolta jättänyt tämä vittu vieruskaverin backin liittimen auki. Ei mikään ihmekään, että vähän vikavaloa palaa. Että semmonen. Eipä tässä sit oikeastaan muuta. Puoltavälikin tai servicevalo tuolta pitäis kans nollata sit samalla kun tulee lukijan kanssa uudestaan. Ja sitten se ei oikeastaan oo vikavaloja enää. Katsotaan mitä tehdään seuraavaksi. Ei muuta kuin terve taas.